iltaa. Oikein hyvää keväistä perjantai-iltaa. Hyvää pyhäehtoota ihmiset. Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa seuraan. Oikein hyvää iltaa ja... Oikein hyvää torstai-iltaa. Oikein hyvää iltaa ja... Ilta. Kirjaimellisesti. Hyvää iltaa ja tervetuloa seuraamaan kautta aikojen 600 Poliisi-TV:tä. Suomen TV-historian vanhinta rikoksiin erikoistunutta ohjelmaa. Mikään ohjelma ei kuitenkaan ole mitään ilman katsojiaan, joten kiitos teille. Moni rikos olisi saattanut jäädä selvittämättä ilman teidän apuanne. Nyt siis 600 Poliisi-TV ja tänään aiheemme ovat ulkomaalaistaustaisten suhteellisen suuri osuus Suomen seksirikostilastoissa ei näytä pienenevän. Kuoliaksi vaiettu ilmiö on ollut olemassa koko 2000-luvun ajan. Mutta millä ulkomaalaisten rikoksentekijöiden suurta osuutta voidaan selittää? On olemassa maita, joissa naisen asema on toisenlainen kuin Suomessa. Ulkona liikkuessaan naisen pitää pukeutua päästä jalkoihin mustaan kaapuun. Raiskattunakin hän saattaa saada raipparangaistuksen, jos on sattunut liikkumaan väärässä seurassa. Nainen ei saisi tavata kahden kesken miestä, joka ei ole hänen aviomiehensä tai lähisukulaisensa. Mitä sitten tapahtuu basarien vilinästä kylmään villin Pohjolaan muuttavan miehen mielessä? Ei pitäisi tapahtua mitään järisyttävää, raiskaus on rikos kaikkialla. Seksirikostilastot, etenkin Helsingissä, vain kertovat muuta. Ulkomaalaisten osuus seksirikoksiin epäilyistä koko maassa on ollut 2000-luvulla noin 1/5. Helsingissä seksirikoksen tekijäksi on 2000-luvulla epäilty ulkomaalaistaustaista keskimäärin joka 3. kerralla. Viime vuonna epäilystä vajaat 40% tulee muualta kuin Suomesta. Ja nyt puhumme poliisin tietoon tulleista aikuisiin kohdistuneista seksuaalirikoksista. Siihen on varmaan aika monta selitystä. Yksi selitys on se, että nämä rikoksista epäilyt erilaisesta kulttuurista. Ja tietämys meidän todella ankarasta seksuaalirikoslaista voi olla aika vähäistä. Ja sitten toisaalta myöskin sitten suomalainen nainen ja tyttö voi olla tämmöisen itse asiassa niin kuin basarikauppiaan röyhkeyden kohdalla aika keinoton. Työkseen seksuaalirikoksia Helsingin rikospoliisissa tutkivalla Marja Buennolla on monien vuosien kokemus kuulustelutilanteista, jolloin vastapuolella istuva ei ymmärrä, että on tullut astuttua lain väärälle puolelle. Tässä on varmaan näitä kulttuurieroja, että jotkut suorastaan sanoo mulle niin kuin semmoiselle ymmärtämättömälle lapselle, että mut naisen ei hän tarkoittaa kyllä. Että osa tulee oikeasti kulttuureista, joissa heidät on kasvatettu tällä tavalla. Mä luulisin, että näissä, mitä on aika paljon näitä seksuaalisia hyväksikäyttöjä sammuneiden tai sammumispisteessä olevien naisten seksuaalista hyväksikäyttöä, että se voi olla vähän epäselvää, että vaikka siihen joku alusvaatteisillaan sammuu sänkyyn viereen, niin häneen ei saa kajota. Vaikka niin sanotut puskaraiskaukset saavat mediassa runsaasti huomiota, ne ovat poikkeuksia, myös ulkomaalaistaustaisten tekeminä. Näissä tekopaikkoina on yleensä asunnut tai laivahytit, hotellihuoneet, autot. Ja se ensimmäinen kontakti ei suinkaan ollut väkivaltainen, vaan siinä on hierottu muulla lailla sitä tuttavuutta. 19-vuotiaalle Mialle tapahtui harvinaisista raiskaustapauksista harvinaisin, eli suurella joukolla tehty puistoraiskaus. Olin tulossa poikaveri isoiskon tyköä kotia päin. Ihan pari katua alaspäin oli matkaa ja enää muutama 100 metriä kotia olisi ollut, kun 4 ulkomaalaistaustaista miestä hyökkäsi takapäin kimppuun sillä, että yksi otti kurkusta kiinni, sitten pidettiin käsistä kiinni ja yksi sitten tuli siihen eteen ja raiskasi mut juuri tässä paikalla. Mian huonoa tuuria lisää se, että hänellä oli käveltävänään vain 200 metrin matka kotiin, Torikadun ja Kirkkokadun välissä olevan puiston halki. Koska rikos ei ole vuodenkaan jälkeen selvinnyt, tapaus vaikuttaa edelleen Mian suhtautumiseen ulkomaalaisia miehiä kohtaan. Mulla on aika ristiriitaisia ajatuksia siitä koko asiasta. Vaikuttaa sillä, että en uskalla liikkua yksin vieläkään. Ja sitten tietenkin hieman semmoista katkeruutta ja vihaa, pelkoa on niin ulkomaalaistaustaisia kohtaan ja vähänkin samannäköisiä kohtaan. Sosiaaliset tilanteet on tosi vaikeita, että ei ole ratkennut rikos, niin on semmoista mielenrauhaa vielä
ollenkaan. Terapiassa pitää käydä joka viikko, tai traumaterapiassa. Ja sitten mielenterveystoimistossa on myös viikoittaa aika erikoislääkärille. Ja pikkuhiljaa ajan kanssa, että töitä on pitänyt tehdä paljon. Hätkähdyttävät tilastoluvut kertovat aikuisiin kohdistuneista seksuaalirikoksista, mutta Helsingissä on havaittu toinenkin huolestuttava ilmiö. 2 asemilla hengailevaa ongelmaryhmää, heikosti valvotut teinitytöt ja syrjäytyneet maahanmuuttajamiehet ovat löytäneet toisensa. Vaikka suhteet perustuvat vapaaehtoisuuteen, kyseessä on lain mukaan seksuaalinen hyväksikäyttö. Raiskauskriisikeskus Tukinaisessa tähän hyväksikäytön muotoon havahduttiin pari vuotta sitten. Muun muassa sosiaaliviranomaiset ottivat heihin yhteyttä, sillä usein teinitytöt olivat huostaanotettuja tai muulla tavoin lastensuojelun asiakkaita. 12-15-vuotiaat tytöt tai pojat eivät aina itsekään tajua, että kyse on rangaistavasta teosta, sillä he kokevat vain seurustelevansa. Stakesin laajassa maahanmuuttajien rikollisuutta selvittäneessä tutkimuksessa kävi ilmi, että tuomioiden määrä, työttömyysaste ja pienituloisuus kasaantuivat samoihin ryhmiin. Poliisi ei mielellään julkista listoja maista, joista seksirikosten tekijät useimmin tulevat, mutta Pohjois-Afrikka ja Lähi-idän maat muodostavat varsinaisen riskiryhmän niin seksi kuin muidenkin rikosten osalta. On myös väitetty, että ulkomaalaisten osuus seksirikoksissa korostuu siksi, että on helpompi tehdä rikosilmoitus vieraasta kuin omasta kulttuurista tulleesta henkilöstä. Mulle on joskus väitetty, että ulkomaalaistaustaisista tehdään helpommin ja useammin rikosilmoitus kuin suomalaisesta epäilystä, mutta sitten taas toisaalta jotkut näiden rikosten uhrit on ollut erityisen harmissaan ja häpeissään, että he on vieraasta kulttuurista tulleeseen ulkomaalaiseen luottanut ja lähtenyt mukaan. Että se on jotenkin on kuulostanut, että joskus se kynnys voi olla jopa korkeampi ilmoittaa ulkomaalaistaustaisista. Se on selvää, että vieraista kulttuureista Suomeen muuttaneiden kotouttaminen on epäonnistunut, ainakin näiden seksirikostilastoja rumentavien miesten osalta. Mutta mitä suomalainen nainen voi pikkuhiprakassa tehdä, jos topakka kieltäytyminen ei auta? Tilanteista pitää lähteä ajoissa pois. Ja todella apua pitää pyytää laivahytissä, hotellihuoneissa, sitä on saatavissa. Ja poliisille voi soittaa silloin, kun vielä pystyy, jos joku ei omasta kodista esimerkiksi suostu lähteä. Romani-naiset haluavat yhteiskunnan tukevan nykyistä useammin romanipuvun hankinnassa. Kokkolassa 18 romaninaista on vedonnut kaupunkiin, että toimeentulotukea saavat romaninaiset saisivat vuosittain ylimääräistä tukea vaatteiden hankintaan. Kokonainen puku maksaa jopa 700 €. Nuoret, niin niillä lapset polkee syliä, niin sametti ei kestä, että ne niin äkkiä tarvitsisi uuden ja ei ole sitten varaa uuteen hameeseen, koska näitä tuetaan, niin kyllä mä oon kuullut, että se on joka 3. vuosi, kun ne saa niin kuin avustuksen näihin hameisiin. Ja sitten jos ne on töissä, niin ei saa mitään. Täytyy itse hankkia.